Itämeri lienee Rauman edustalla jäässä, mutta siitä huolimatta Pursiseura Lukko seilaa peräti 10 ottelun mittaisessa pisteputkessa. Hurjan lyöntinsä ansiosta raumalaiset lähtivät keskikastin vääntöön jo 6. sijalta saman pistemäärän kerännyttä Bluesia pykälän edellä. Espoolaiset syyllistyvät heti avauskiekon pudottua ylilyöntiin, kun Blues-hyökkääjä Tomi Huhtala niittaa etunimikaimansa lukkopakki Kovasen seinille sääntöjen vastaisesti. Näin vierailijoiden maalitykille ulosajo jo 11 sekunnin pelin jälkeen ja myös raumalaisten Nestori Pakin paluupeli loukkaantumisen jälkeen katkeaa alkuunsa. Alustava diagnoosi on aivotärähdys ja katkennut kylkiluu. Kotijoukkue hyödyntää pitkän ylivoimansa lähes välittömästi. Jerry Ahtola petaa paikan syöttämällä namupalan B-pisteelle nousseelle Roni Viirlakselle, joka tällää kiekon voimalla Blues-häkkiin. 19-vuotias lukkopakki Viirlas kirjauttaa tästä tilastoihin uransa ensimmäisen SM-liigamaalin, johon kakkossyöttö merkitään Teemu Nurmelle. Erän puolessa välissä kotijohto tuplaantuu, kun Lukolle avautuu 2-1 ylivoimahyökkäys. Ahtola saa nappisyötön Justin Acevedolta, eikä jätä loistopaikkaa hyödyntämättä, vaan Blues-vahti Antti Ore saa kaivaa kiekon toistamiseen selkänsä takaa. Teemu Nurmi toimii myös tässä osumassa kakkossyöttäjänä. Ahtolalle maali on Lukkopaidassa 3. ja koko sesongin 9. Lukemissa 2-0 poistutaan myös ensimmäiselle makkarapaussille. Blues onnistuu kaventamaan lukemia toisen erän lopulla ylivoimalla. Lukkovahti Petri Vehanen pudottaa Mark Leen laukauksen pahasti viereensä ja ruotsalaispakki Jens Westin sivaltaa maalinkulmalta kauden 3. osumansa. Kavennuksen jälkeen Lee kolaa yhteen Vehasen kanssa ja Blues joutuu aloittamaan 3. erän 2 miehen alivoimalla. Jäähyt maksavat Bluesille tässäkin ottelussa paljon, sillä Lukko ei tarvitse tauon jälkeen kuin 8 sekuntia maalin tehdäkseen. Harri Tikkanen lämää mallikkaasti yläpesään kauden 4. Maaliin syöttäjiksi Acevedo ja Ahtola, jolle tehopiste on jo illan 3. Blues kaventaa lopussa vielä 3-2 pelatessaan ilman maalivahtia. Osumasta vastaa tuore tsekkiläisvahvistus Vladimir Dravetski, mutta muuten Lukko onnistuu pitämään pintansa. Loppulukemat Raumalla siis Lukko 3, Blues 2. Kotijoukko jatkaa näin ollen voitto-tappio tahdilla. Espoolaisille tappio on 2. putkeen.